Moi. Nyt on se vihdoinkin tapahtunut, että Nintendo ja Nintendon koneille julkaistaan oikeita aikuisten pelejä. Ja meillä on tässä nyt kolme, ja näitä yhdistää myös se, että nämä on kaikki NS-vanhoja pelejä, jotka on aikaisemmin meillä arvosteltukin. Joten ei mennä hirveästi detaljeihin, mutta vähän katsotaan, mitä nämä on. Doom ja Skyrim tuli ihan kortteina, ja sitten tuli vielä LA Noirin latauskoodi. Ja aloitetaan vaikka tästä Doomista. Ja tosiaan tämähän on ihan reipas peli, tämä Doomin rebootti, monelle tuttukin, ja se tuli tosiaan tälle. Ja tässähän on nyt se hauska juttu, että tämä Switchin resoluutiohan muuttuu pikkusen sen mukaan, onko se laite tässä kädessä vai laitetaanko se tuonne telkkuun tai tykkiin tai mihin nyt ikinä sillä HDMIin kautta. Niin tätä pelailin tuossa, kun ajelin junalla Helsingistä ja luurit päässä mätin, niin täytyy sanoa, että on pitkälle tultu, että tämmöinen räiskintä. Toki esimerkiksi PS Vitalla oli kaiken näköistä ihan hauskaa, mutta tämä on ihan asiallinen versio. Se, mikä tässä vähän haittaisi sillä lailla äkkiseltään, on se, että ei ole selvästi ihan mietitty niin kuin näitä tekstien kokoja. Ja se oikeastaan koskee näitä kaikkiakin pelejä, että ne paikoitellen ne tekstit on niin kuin tosi pientä. Tietenkään ei enää tässä iässä näkökään ole sitä, mitä se on ollut joskus, mutta niin kuitenkin välillä joutui pikkusen tihrustamaan. Ja sitten sellainen, että tuntuu jotenkin, että tämä ajoittain blurraa aika paljon tuonne niin kuin kauemmas sitä, että melko lähellä piti olla, että on tarkkaa se grafiikka. Mutta ruudun päivitysnopeus tässä kännyssä oli oikeinkin sulavaa, kontrollit toimii hyvin, ei mitään sellaista ongelmaa. Sitten kun se laittaa kiinni tuohon telakkaan, ja sitten katsoo isolta näytöltä, niin sitten alkaa huomata, että joo, että onhan tässä nyt jotakin parannettavaa, että ei tämä rauta nyt niin hirveän tehokasta ole. Mutta tämähän oli meillä kaikilla tiedossa. Eikä se, niin kuin, jos pääasiallinen funktio olisi pelata Doomia, niin kannattaa varmaan valita joku toinen konsoli. Mutta jos omistaa Switchin ja haluaa myös pelata Doomia, niin mun mielestä tämä on ihan asiallinen käännös. Mulla oli hauskaa tämän parissa, vaikka mä niin kauheasti enää räiskinnöistä jaksa innostuakaan, niin tätä tuli pelattua. Ja tosiaan tämä kaapattu kuvamatsku, mitä nyt tässä näette, Nanne on sitä pelannut tuossa narulle, niin se on nimenomaan otettu sieltä HDMistä, eli se on se, millä tämä näyttäisi televisiossa. Tässä pikkuruudulla kaikki on tietenkin pienempää, sievempää, niin se näyttää sillä lailla pikkusen paremmalta, kun se on sumeaa, eikä niitä yksityiskohtia ei niin erota, että se on niin kuin totta kai pikkusen erilainen fiilis tässä. Mutta kaiken kaikkiaan mun mielestä tämä oli kiva, ja etenkin tämä on kiva tämmöinen niin kuin reissun päällä, että jos istut junassa, bussissa tai pitää odotella jotain, sit voit kaivaa taskusta Doomin ja pelata sitä, niin voi pojat, kyllä toimii. Hyvä peli. Ja Skyrim, ja tässä on tosiaan nyt sitten Dawnguard, Hearthfire ja Dragonborn. Ja tässä tosiaan sisältää nämä kaikki lisäosat, ja tämähän on kans erittäin tuttu peli jo useimmille, mutta esimerkiksi itse olin onnistunut tältä välttymään. Eli sen takia, että en tiennyt, että tätä on olemassa, vaan sen takia, että on nyt ollut niin paljon muutakin pelattavaa, että ei ole tullut tätä säädettyä. Moni muu kyllä on. Tietenkin tämä on ollut tosi menestyksekäs peli, ja tätä oikeastaan koskee aika paljon sama kuin Doomiakin sillä tavalla, että on tosi hauska ajatus, että voit pelata jotain tämmöistä näin isoa peliä kuin Skyrimia, niin tässä vaan niin kuin reissun päällä, ja siihen tämä toimii oikein komeasti tämä systeemi ja tämä näyttö,
Näyttö riittää siihen ihan hyvin. Ja samalla tavalla sitten kun laitat sen kiinni siihen telkkuun, ja tässä taas tulee tätä kaapattua pelikuvaa, joka on nimenomaan sitä, niin huomaa, että vähän se on sellaista niin kuin Xbox 360 tasoa suunnilleen, että yksi sukupolvi taaksepäin sitten näistä tuota noin, tai oikeastaan niin kuin kaksi, jos ajatellaan, että PS Pro ja Xbox One X on niin kuin yksi tämmöinen päivitys, niin kumminkin. Mutta se, siinä on vähän sama juttu kans sitten, että kuinka paljon se nyt sitten haittaa. Jos tämä peli on kokematta, niin ei se grafiikka sitä pilaa. Tämä ei millään tavalla estä tästä nauttimista, ja on tosiaan, ei ole ennen ollut tämmöistä mahdollisuutta, että voi vaan ottaa sen pelin mukaansa, joten tämäkin oikein jepa juttu. Aika pitkään tämä lataa, vaikka tämä tuleekin niinku muistikortilta, niin kyllä se selvästi joutuu sitä niinku purkamaan sieltä muistiin vielä. Että niitä on jonkun verran aika niin kuin yllättävänkin, kun ajattelisi tietysti välittömästi, että okei, se on muistikortti, sehän lukee sitä sieltä hullun lailla. Mutta aika lailla tuntuvat nuuka olevan näissä korteissa, että kuinka isoja ne laittaa ja sitten, sitten, että miten se nyt sitten niin kuin toteutetaan. Ja voi olla niinkin, että sillä muistikortilla on vain pieni pala. Ja sitten ladataan iso lataus, esimerkiksi tuo Doom tuli silleen, että se laitoin sen kortin sinne sisälle ja sitten ilmoitti, että joo, tämmöinen päivitys. No se päivitys oli semmoinen topakka toistakymmentä gigaa, minkä se sinne sitten letkutteli. Se vähän ei niin kuin sitten kuitenkaan ehkä vastannut sitä ennakkokäsitystä noin muuten, mutta tämä peli sinällään, se on Skyrim. Tämä ei tätä, niin kuin, ei estä nauttimista, on hauska peli. Jos on jäänyt kokematta, haluaa pelata sen nyt taskukoossa, ihan jees, tämäkin on hyvä peli. Ja sitten L.A. Noir, eli ei nyt sentään ole GTA:ta saatu vielä Switchille, mutta jotakin kumminkin Rockstarilta. Ja tämä oli tämä tämmöinen murhamysteeripeli tai poliisi, dekkari juttu, mikä tuli muutama vuosi sitten. Ja mä tykkäsin sitä silloin, muistan arvostelleen sen meillä, annoin sille hyvän arvosanan. Mutta valitettavasti mun täytyy vähän nyt niin kuin backtrackata siitä arviostani, koska siinä pelissä on niin kuin paljon oikein. Siinä on tosi hyvä tunnelma ja mä tykkään siitä, niin kuin, jotenkin se tyyli on hienoa ja aihe on kauhean kuumottava. Mutta siinä on myös todella raivostuttavia asioita. Ja kaikista ensimmäisenä on niin kuin se kuulusteluhomma. Siinä on mahdollista niin kuin pelata itsensä, vaikka kaikkensa yrittää, niin semmoiseen tilanteeseen, että niin kuin vaikuttaa aivan idiootilta siinä kuulustelutilanteessa, että en mä nyt näin halunnut sanoa. Että on niin kuin kauhean jotenkin rajatut vaihtoehdot ja sitten se peli edellyttää jotain, mitä se ei oikeastaan kerro. Ja mä en ole palannut siihen nuoriin sen jälkeen, kun mä pelasin sen kerran läpi. Switch-versio sinällään, ensin varoituksen sana, tää tuli meille latauskoodina ja se on valtava. Mulla oli 32-giganen muistikortti tässä, ja se vie sen kokonaan. Sinne jäi 1 gigatavu tilaa sen jälkeen, kun mä en asentanut sen pelin. Eli se on ihan suunnaton. Jos aiot ostaa sen digikaupasta, niin sitten myös Mars-muistikorttikauppaan, ja vähintään 64 tai 128, jos aiot pitää yhtään mitään muuta siinä samaan aikaan siinä Switchissä. Totta kai voi aina poistaa, sitten ladata uudestaan, mutta siinäkin menee silleen niin, kuin niin sanotusti vartti, kun latailee sitä. Pelinä tämä ei ole muuttunut miksikään. Ja se oli myös pettymys, koska näin kauan on kulunut kuitenkin, niin olisi tälle voinut jotain tehdä, varsinkin kun oli kaikkien tiedossa, että tässä on joitakin pikkusen ärsyttäviä piirteitä. Tämä ohjaus sinällään, se on tosiaan kuten tämä konsoliversioissa, mutta sitten tämän lisäksi voi tökkiä tänne näytölle. Ja sitten tuossa muistaakseni jossain muissakin peleissä on, mutta sitä ei onneksi tarvitse tehdä. Mä en ole mikään hirvettävä tökkimisen fani. Joten jos ei ole tarvitse kosketusnäyttöä käyttää, niin en käytä. Tässä ei ole sinällään tarvetta, se tuntuukin vähän päälle liimatulta tässä. Muuten graafisesti näyttää myös siltä, niin kuin siltä 360, ehkä jopa vähän huonommalta välillä, lähinnä sen takia, että se piirtoetäisyys on kauhean lyhyt ajoittain. Mutta taas kerran, niin on se pelattavissa, eikä se missään vaiheessa hidastele mitenkään älyttömästi. Mutta kaiken kaikkiaan, jos ajatellaan näitä tämän katsauksen pelejä, niin voin nähdä, että en tätä paljon pelaa sen takia, että mä oon tämän kerran kokenut tämän tarinan, ja kun sen tarinan on kerran kokenut, niin on huomattavasti vähemmän valmis antamaan anteeksi sille pelille sen, että se saa olla helkkarin ärsyttävää paikotellen. Mutta jos et ole kokenut tätä,
ja sitten sulla on silleen kohtuullisen pitkä pinna, koska se, niin kun, jokainen, joka on pelannut tätä peliä, tietää, mitä mä tarkoitan. Silloin tämä voi olla ihan kokemisen arvoinen, mutta tosiaan ehkä mieluummin sit modulina tai jos diginä, niin ota huomioon se, että voi olla, että et saa mitään muuta peliä siihen Switchille. Näistä kolmesta tämä on selvästi heikoin esitys kyllä.